iltaa. Minä oon nyt jossain Gnydnyssä. Mikä onkaan? Mä en sais lausua sitä, kun on niin vaikea nimi. Ja sen takia mä oonkin vähän ongelmissa, kun kello on nyt 3 yöllä ja mä oon tällä pallolla jonkun aikaa ehti nukkumapaikkaan, niin ei löydy. Hotellien perkele mee. Mulla oli kielimuuri sen tädin kanssa, joka on mulle antanut sen takia. Tää meni vähän perselleen. Tää on se yksi syy, minkä takia mä en ois ikinä keskellä yötä tulla mihinkään uuteen paikkaan. Ei sitä vittu nukkumapaikkaa sitten levy mistä. Mä menin tänään bussiasemalle varaamaan lippua tänne, koska tää on semmonen satamakaupunki, mistä saa. Pääsee sitten varmaan jollain rahtilaivalla kotiin. Se nainen ei puhunut englantia sanaakaan, enkä mä puhunut puolaa sanaakaan, niin se oli vähän vaikeeta. Mä yritin sille viittoa, että haluan tänne, ja sit mä yritin lopuksi puhelimeen tän paikan nimeä. Sitten okei. Sitten mä olin silleen, että yes, tomorrow. No problem, alright. Sitten mä sain lippuun loppujen lopuksi pääntämisen jälkeen. Niin menin takaisin Varsovaan sinne mun kämpille ja sitten pääsin katsomaan sitä lippua siinä, että ei saatana, sehän lähtee parin tunnin päästä se bussi, että se antaa vittu samalle päivälle se lippu. No niin, ei muuta äkkiä kamppeet kasai bussiasemalle ja hyppäsin tähän bussiin ja no nyt keskellä jota täällä sitä pallolla. En tiedä missä olisi vaan nukkua, pakoisiko johonkin. Etsin jonkun kivaan puiston penki, missä olisi joku vaikka mukava joku narkkarikaveri sinne. Mikä se on? Ihan lepposta. Ei täällä oikein. Ai jollekin tytöille kävin kysymässä, että where is hostel? Mutta sitten ne vei mut hotelliin ja siinähän pikkusen kallista, mä sinne menin. Baarit on vielä auki, vielä yksi mahdollisesti lähden baariin ja toivon parasta. Eli löydän itteni jonkun likaisen homoon vierestä. Mut pitääpä sitä nyt ei mies selviytyksen tekisi tässä tilanteessa. Samapa tuo on. Se ei oo homoa panne. Joo, en mä tiedä. Mä menen tänne. Täytyy lopettaa.